vaihtelun vuoksi ajoin vähän, miten sen nyt sanoisi, äijämäisempi auto, Mercedes-Benzin luksusmaasturi G400 3-litraisella rivikuutosella ja turbodieselillä totta kai. Hintaa tällä yksilöllä on noin 280 000 €, eli vähän asuinpaikasta riippuen kunnon kerrostalokämpän tai ison omakotitalon verran. Tavaratila, se on iso ja selkeän mallinen, eikä sivulle kääntyvä luukku todellakaan aukea millään sähköllä. 667 litraa on virallinen lukema ja täällähän pystyy kuljettamaan sitten korkeampaakin tavaraa. Oven kahvoista pitää painaa nappia tälle vanhan liiton malliin. Takapenkki. Tää näyttää vähän ahtaalta, mutta itse asiassa ei ollenkaan sellainen, että tänne menee kolme aikuistakin hyvin ja jopa keskipaikka on yllättävän mukava istuttava. Auto on nousta aika korkealle tällaisen astilaudan kautta. Pois lähtiessä pitää sitten vähän varoa, ettei housun lahkeita niin likaa onnistu likaamaan. Ohjaamossa sinänsä on tosi kivat, mainiot ja avarat oltavat. Penkki on erittäin hyvä. Jostain syystä tosin tästä puuttuu kuitenkin ristiselän säätö. Samoin ratin lämmitys 300 000 € hintaluokassa saisivat tietysti olla. Muutoin ohjaamoilme on erittäin laadukas ja viimeistelty ja toiminnallisuudenkin puolesta. Eipä tässä ole moitteen sijaa, kun löytyy vanhoja kunnon namiskuukkeleita täällä, eikä tietovirhe näyttöön ole piilotettu kaikkia tavaraa. Hyvin nykymersujen standardien mukainen. Ajoasento on tosi hyvä. Rattikin säätyy tarpeeksi. Tämä G-Mersu on täysverinen maastoauto ja tehty erilliselle tikapuurungolle. Siksi tämä on ajettavuuden puolesta, miten se nyt sanoisi, ei veitsenterävän täsmällinen ollenkaan, vaan enemmänkin hyvin lepposaa eluun tehty. Toki tehoja ja varsinkin vääntöä löytyy niin, ettei tarvii jalkoihin jäädä. Tässä on 330 hummaa ja 700 newtonia vääntöä, 9 lovinen automaatti ja ihan sellainen oikea kunnon neliveto lukkoineen kaikkineen. Eihän niille tietysti käyttöä ole, kuka tällaisen auton vie jonnekin pöpelikköön tai louhikkoon. Kyllä tällaisessa ultraluksus maasturissa on ihan eri idea. G-Mersu sopii tänne Helsingin kaivopuiston ympäristöön esimerkiksi kuin nakutettu. Tai sitten jollekin itä-helsinkiläiselle räppärille sopivaa Santanderin kuukauserää vastaan. Isommalle tielle kun kääntää, niin jonkin verran tätä pitää kyllä vauhdissa paimentaa. Mutta matka-autona niin on tää tosi jyhkeä ja miellyttävä auto. Tiiliskiven aerodynamiikka ja 2,5 tonnin paino tekee kuitenkin sen, että tai siitä huolimatta niin 8-9 litran lukemissa pysytään. Se on aika hyvin, mutta sitten kaupungissa mennään kyllä reilusti kulutuksessa toiselle 10. Mutta onhan se niin, että jos polttoainekuluja pitää miettiä, niin ehkäpä G-Mersun hankinta ei muutenkaan ole eväitä. No hyvin harvalla on, että viime vuonna näitä lyötiin Suomessa kilpiin 2 kappaletta ja edellisvuonna 3.